intuitiivinen työskentelyhän on sellaista, jossa niin kuin tavallaan syvennytään sinne omaan itseen hiljentymällä tai rentoutusharjoituksia tekemällä. Ja sitten lähdetään tavallaan, kun on tehty se maalattu pohja, niin sitten lähdetään jatkamaan niin kuin sitä työtä pastelliväreillä. Ja kaikille on annettu sama ohje aina, kun he tekee niin kuin ryhmässä jonkun ohjatun työn, mutta kaikistahan tulee ihan erilaisia. Että jokainen kuin oma yksilö, persona, omine kokemuksine, niin ei kahta samanlaista työtä ole, vaan se niin elää sen ihmisen oman kokemuksen ja kokemusten myötä. Logo art ja intuitiivinen työskentely. Maalaamme erilaisin tekniikoin, lähinnä märkää märälle. Ja avaamme sitä kautta alitajuisia yhteyksiä ja pääsemme eheytymään sisäisesti. Jatkamme intuitiivisella työskentelyllä, hiljentyen, meditoiden, erilaisin mielikuvaharjoituksin ja jatkamme töitä pastelliliiduilla, teemme muotopiirustusta. Avaamme itseämme luovuudelle. Olen Päivi Karjalainen, logoart-taideterapiaohjaaja, lähihoitaja, intuitiivinen hoitaja. Mä oon Merja Aalto, toimintaterapeutti ja mentaalivalmentaja. Teen hypnoosi- ja suggestio-ohjauksia ja koulutan intuitiivisia hoitajia. Tällä viikonlopulla intuitiivisen maalaamisen parissa toimin Päivin apuna ja ohjaan meditaatioita ja rentoutuksia. Ja siellä samalla kun intuitio nousee ja lähdetään katsomaan sieltä oman mielen maisemia, niin auta ryhmäläisiä siellä omien töiden parissa. Logoart on logoterapiasta ja taideterapiasta yhdistetty taideterapian muoto. Ja olen käynyt tämän taideterapiaohjaajakoulutuksen 2010. Ja maalattuani aikani tuntuu, että jotenkin jää niin kuin jotain niin kuin puuttumaan siitä. Ja lähdin kokeilemaan intuitiivisesti tehdä siihen maalatulle pohjalle pastellivärein. Jatkoin meditoin ja tein mielikuvaharjoituksia itsekseni ja tein näitä töitä ja sitten huomasin, että nyt niin kuin saan sellaisen niin kuin alitajunnan väylän auki. Ja jossakin vaiheessa tuli sitten sellainen tunne, että voisiko tätä niin kuin opettaa muillekin tavallaan semmoisena niin kuin itsensä parantamisen muoton. Joo, mulla oli vähän sama silloin joskus aikoinaan. Tuli käytyä taidekursseilla ja vaikka missä. Ja jotenkin tuntui, että se tekniikka edellä meno ei ollut se juttu. Ja sisällä oli niin kuin tunne, että jotain olisi niin kuin annettavaa tai ilmaistavaa niin kuin sieltä sisältä, mutta ei niin kuin, se ei vaan lähtenyt sieltä liikkeelle. Ja sitten tein akryylimaaleilla intuitiivista työskentelyä jonkun aikaa ja sit tajusin, että Päivin juttuhan on justiinsa se sama. Tässä on Stockmarin värejä, joita käytetään näihin märkää märälle tekniikassa oleviin töihin. Ja nämä on nestemäiset värit, jotka pitää sitten lantrata veteen.
Ja näitä on 6 näitä väriä, että on 2 eri sinistä ja sitten on 2 keltaista ja 2 punaista. Ja sitten ne laitetaan noihin lasipurkkeihin jokaiselle maalaajalle. Tässä työskentelyssä, mitä tässä tehdään, niin aika paljon painotus on niin kuin, just myös, ei pelkästään siinä maalaamisessa ja kuvan tuottamisessa, mutta siinä hiljentymisessä ja ehkä meditatiivisessa niin kuin hiljentymisessä sen itsen äärelle. Kyllä, mennään todella syvälle niin itseään. Ja ryhmästä riippuen ja ihmisistä riippuen, niin aina määritellään, että kuinka syvälle voidaan mennä. Kyllä. Taikka näin, että se tulee aina sen ryhmän koostumuksen mukaan. Tervetuloa tosiaan kaikki. Ja tässä ollaan tosiaan logoartin, eli logoterapia ja taideterapia yhdistelmä äärellä. Mulla tulee niin kuin sille hirveän intuitiivisesti aina tämä niin kuin kurssin sisältö, kun alkaa muodostua sitten se ryhmä, mikä siihen on tulossa. Tällä kertaa tuli niin kuin aiheeksi niin kuin vuoden ajat ja tämä vuoden niin kuin kiertokulku. Ja me tehdään nyt sitten tällä kurssilla puutöitä. Että ei olekaan maalauskurssi, onkin niin puutyökurssi. Eli tällä me niinku aloitetaan tällä syksyllä ja lopuksi tulee sitten kesä, joka on sitten ehkä semmoinen kaikkein semmoinen niinku vapain. Herättää ihan hirveästi kaikenlaisia tuntemuksia. Voi olla itkua, naurua, surua, vihaa, kaikkea mahdollista niin kuin tunneskaalaa tässä. Ja tänä päivänä niin kuin keskitytään sitten ihan tähän maalausjuttuun ja työskennellään niin kuin tällä tekniikalla, niin se elimistössä laittaa kaikki nesteet liikkeelle. Tänään otetaan vähän semmoisia kevyempiä hiljentymis- ja tähän niin kuin asettautumiseen harjoituksia. Ja sitten huomenna on vähän semmoisia syvempiä ja pidempiä ja voi olla vähän tämmöistä liikkumisharjoitusta ja muuta, että tavallaan se keho pääsee vapautumaan sitten. Ja keskustelemme ja käymme aina niin kuin tässä aina vähän piirissä läpi tuntemuksia ja myös henkkohtuussa töiden äärellä, että se on tosi tärkeä. Mutta tässä työskentelyssä niin on varmaan painopiste on sitten se, että päästään yhteyteen siihen omaan itseen jollain lailla. Joo. Ja sen takia tehdään niitä oheisharjoituksia ja semmoisia, mitkä ei suoranaisesti liity just siihen maalaamiseen taikka. Mutta ne on niin kuin apuvälineinä sitten. Joo. Siinä. Joo. Että ihmisillä ei välttämättä ole keinoja niin kuin itsekseen alkaa tekemään. Ja sitten varmaan se on yksi semmoinen syy, että tulee sitten näitä. Jokainen ryhmä on tietysti omanlainen, mutta että tulee sitten tietynlaisia ryhmiä aina koostuu, että mitä on sitten vedetty, että jokaisella on se oma juttu ja se myös se ohjelma muodostuu niin kuin intuitiivisesti. Joo. Että se on se kokonaisuus siinä, että se ei ole vaan se sama ohjelma, mitä viedään läpi kurssista toiseen tai niin kuin viikonlopusta toiseen, vaan se on aina siinä vaiheessa, kun ihmiset on ilmoittautunut, niin sitten kun sullekin rupeaa tulemaan sitä tietoa sieltä ryhmästä, niin se lähtee se ohjelma muotoutuu sen mukaan. Ja niin kuin nytkin ollaan huomattu se, että no tämän takia meidän piti ottaa tämä harjoitus, tai okei, tämä täytyykin tehdä nyt näin tämä juttu. Että se ei mene sen mukaan, että me ollaan niin kuin mietitty niin kuin hirveän tarkkaan etukäteen, vaan se on niin kuin kokonaisuus niin ja se siinä työskentelyssä. Joo, ja avautuu sitten sen viikonlopun aikana, että minkä takia piti ajatella tällä kurssilla tehtävän juuri näin. Joo. Että ei yhtään ainutta samanlaista koulutusviikonloppua meillä ole ollut. Ei, eikä varmasti tulekaan. Ja se nähtävästi erottaa sitten, että jos ajatellaan, että kun on erityyppisiä intuitiivisen maalaamisen kursseja ja muuta, niin se voi olla niin kuin se yksi erottava tekijä. Semmoinen ohje on, että älkää laveeratko, ei tehdä tämmöistä
tämmöistä niin kuin maalaamista. Oikein maalaamista. Nyt ei maala. Vaan se liike, mitä te teette ja lähdette tekemään, niin tehkää silleen vähän niin kuin eri suuntiin. Ja silloin tulee niin kuin tuommoisia niin kuin sattumia, mutta jos te teette vaan niin kuin näin, niin sinne tulee vaan se rajoittanut viiva. Että tavallaan annetaan itselle mahdollisuus lähteä niin. Ja sitten jossakin vaiheessa... Onko teillä vähemmässä? Miten, millä tavalla? No, siis semmoista vähän niin. Voitte tehdä sitten jossakin vaiheessa semmoisia muistiinpanojakin itselle. Mitä nousee, mikäkin väri niin kuin teille merkitsee. Nousiko työtä tehdessä jotakin jostakin tietystä väristä. Ja vähän semmoista itsepuhelua nyt sen oman työn äärellä. Ketkä hakeutuu nyt esimerkiksi tänne? Tämän tyyppiseen työskentelyyn, niin varmaan sen tyyppiset ihmiset, jotka on jollain lailla ehkä jo lähteneet niin kuin avautumaan intuitiivisesti tai ovat käyneet vaikka energiahoidoissa tai jotenkin, että mitenkä se semmoinen henkisyys ehkä sieltä niin kuin on lähtenyt nousemaan. Kyllä, nimenomaan. Että semmoinen joku, jotakin tarkoitusta omalle elämälle tai jotain ihmiset lähtee niinku hakemaan tai syventämään. Mm. Että sitten saattaa niinku kurssille tulla myös samoja ihmisiä. Joo. Toisen ja kolmannenkin kerran. Niin. Ja sitten se ei niinku haittaa, koska ne ryhmät on kuitenkin aina erilaisia ja ohjelma sitten on aina eri. Mm. Niin aina saa niinku tavallaan jotakin uutta siitä. Niin. Otatte yhden pisaran väriä ja laitatte sen johonkin kohti tänne maahan. Istutatte sen puun siemenen. Katsotte, että mikä olisi teidän puulle hyvä laite. Teikö on vaikeeta? Yksi piste. Yksi piste. Vain siemen. Eli te lähdette täältä maasta kasvattaa semmoisen hennon, mikä puu se onkaan. Työskennellään niin paljon niin kuin mielikuvien ja tämmöisten asioiden kanssa, niin täytyy olla kuitenkin sit niin kuin, sillä lailla psyykerakenne kyllä, niin kuin joo, vahva, että ei voi lähteä hyvin heikossa kunnossa olevan niin kuin tämän tyyppisen viikonlopputyöskentelyyn. Että masennus ei ole esteenä, mutta että semmoinen, että on kuitenkin niinku realiteetit. No, niin, että jos on joku akuutti psykoosi päällä, niin ei missään tapauksessa muutenkaan. Että sen tyyppisiä esteitä, koska kuitenkin mennään niin semmoisiin metaforiin ja hyvin tämmöiseen mielikuvapainotteiseen työskentelyyn ja tehdään just niitä meditaatioita, niin täytyy olla se psyyken rakenne sellainen kuitenkin niinku kestävä. Että semmoiset surut ja murheet, niin ne ei ole este, mutta ne ei ole myöskään se, että pitäisi olla jotain ongelmaa tai harmia tai tämmöistä elämässä, vaan että voi, et se semmoinen, että saa niinku kosketuksen siihen niinku omaan itseen ja ymmärrystä ehkä laajemmin sille, että mitä minussa tapahtuu ja että miksi reagoin näin, taikka yleensäkin niin kuin hakee semmoista luovuutta ja iloa ja semmoista, että pääsee niin kuin vapaasti ilmentää itseään, niin ehkä sekin voisi olla semmoinen. Nousiko nyt tämän työn myötä niin kuin jotakin sellaista, minkä haluaisitte nyt tässä niin kuin jakaa, tai tuliko väreistä jotakin omia semmoisia ajatuksia tai mielikuvia tai mitään. Ne on aika paljastavia nämä työt. Mm. Ja sen takia tuli nyt semmoinen olo, että pelottaa, että mitä kaikkea sieltä nousi. Onneksi en saa jättää puimumaan nyt tässä kohtaa. Niin. Ei oikeastaan pelottaa, koska mähän ihan oikeasti hymyilen tällä kertaa. Niin. Että päivästä voi olla intoakin. Mitä enemmän sitä puuta yritti kasvattaa, niin sitä synkemmäksi se meni. Ja
oman kasvun myötä syksyt on aina ollut se, kun joutuu mummolasta ja kesälaitumilta palaan takaisin omaan kotiarkeen. Ja vuosi vuodelta se synkkenee ja synkkenee. Ihan eri tunnelma kuin sitten taas silloin, kun se on se syksy on sitä alkua. Ja sulla se on niin kuin sitä. Mulla on se vielä sitä loppua. Niin. Ensin siinä oli se tämä päivä, että kuinka mä rakastan syksyä. Mutta sitten sen puun myötä sieltä tuli se historia. Joo. Aika vahvasti. Joo, se on alus tullut sieltä nyt. Joo, ja siinä mulla maalla tässäkin se isälinja kipuili tosi paljon. Nyt ei satu yhtään. Hyvä. Ja kaikki nämä liittyy siihen poikaan, joka teki sen itsemurhan ja sitten siihen fiilikseen, missä on elänyt siinä. No niin. Sitten kuinka itse olit niin, kuin, niin jotenkin hukassa sen asian kanssa. Mutta tämähän on tosi valoisa tämä työ. Se oli kauhean pelottava, että minullahan kesti kauan ennen kuin mä tartuin tähän munaan niin kuin tavallaan. Mä ajattelin, että olisiko tuossa sitten niin kuin, vähän niin kuin napanuoraakin tulosta ja tämmöistä. Sitten oikein puoli on vähän erilainen. Tämä on tämmöinen utuisempi ja tämä on semmoinen niin kuin tarkemmin tehty. Mutta tykkäsin kovasti itse tästä. Sitten oli jotenkin... Niin, siis se joo, että niin kuin uskoisin, että oli niin kuin rohkeus tehdä ylipäätänsä. Ja käytän tosi paljon värejä. Tämä on sitten, että tuskaa tämä seuraava työ. Tämä hukkuva pää. Mä itkin paljon, kun mä tätä tein. Ja fiilis oli niin kuin tuolla, että hukkuu siihen oman siihen tuskaansa. Ensin syntyi tuo pää ja tuo punainen, tuo surullinen lintu tuo pään sisällä ja tuo tuuli, mikä polttaa sitä päätä. Ja... Sitten tämä sininen hahmo seuraavaksi ja sitten tämä sikiöpoika täällä. Se on siivet selässä ja se on selin minua, että se on jo lähdössä pois. Sitten oli tämä odottava hahmo täällä. Kysymysmerkki. Ja tavallaan irtaantuu siitä pojasta tuossa jo. Ja on semmoisia niin valoisiakin asioita täällä. Miltä se tuntui tuossa, kun tähän tuli tämä poika, joka on jo selin? Niin piirtää se siihen, että hän on niin selin siinä? En mä sitä ensin itse niin ymmärtänyt sitä. Niin kuin sitä tavallaan sitä erkanemista siinä ollenkaan, et vasta myöhemmin. Mutta se oli kyllä hurja tunne tehdä tätä. Joo. Eikö ole ihan semmoinen psykosomaattisia oireita ollut tosi paljon? Tämä oli semmoinen, mitä mä en nähnyt yhtään, mitä tässä on. Mulla oli aina maalariteipillä se kaapin ovessa ja mä käänsin ja väänsin siitä, enkä mä nähnyt siinä mitään. Sitten mä kerran vaan niin käänsin sitten näin päin sen taas ja sitten mä yhtäkkiä huomasin, että siinä on naisen vartalo valmiin. Ja täällä on jotain voimallista virtaa tuossa toisessa selassa. Niin tässä kyllä tavallaan valo tai semmoista uutta jotain. Ja tämänkin työn ääressä itkin kyllä tosi paljon. Ja oli jotenkin semmoinen, kun ei hyväksynyt itteensä ja koko kroppaansa. Koska pojan kuolemiankin on lihonut tosi paljon ja sitten niin. Inhos vaan sitä omaa itteensä. Niin kuin. Ja sitten kun teki tämän, niin sitten tuli niin kuin, niin itki tavallaan sitä, mitä tunsi jo itteensä kohtaan. Joo. Mä en ole tehnyt tänne mitään. Mä oon piirtänyt vain ääriviivat, mitä siinä oli. Sä et ole laittanut väriä siihen. Ja se on mennyt vähän tuota sinistä laittanut tuonne. Ja tuohon punaista. Joo.
mutta en sillä niin piirtänyt esiin, vaan siellä meni tämmöisen ääriviä, tai sillä minä näin ne tämmöisenä. Eli siinä on meidän Matias, inkkaripoika. Sitten siinä on niin yhteys metsään, mikä oli tosi tärkeä. Ja tämä lempeä metsän eläin yhdistyy taas lapseen. Ja sitten oli ihan selkeät sydämet ja kaikki tapahtui punaisen auringon alla. Ja tämä toki on rinta. Eli se on kroppa. Eli se on mun sisällä. Ja siinä on suloinen sopusointu. Ja elämäni niin ensimmäisen kerran mä pistän kehyksiä niin oman työn. Koska ne oli niin merkittäviä tehdä. Tässä on samoja elementtejä kuin siihen, että et tuijottaa nuotiota ja niin kuin hiljentyy siihen. Kaikki muu unohtuu. Tai kutoo sitä sukkaa. Tai mitä tahansa niin kuin semmoista luovaa. Eli pääsee semmoiseen flow-tilaan myös, joka on niin kuin semmoinen niin kuin hurjan voimaannuttava ja eheyttävä itsessään. Ja just se, että kun ei tarvii, kerrankin ei tarvii niin kuin suorittaa tai saada semmoista oikeata tai näkyvää, määrätyllä lailla näkyvää niin kuin aikaiseksi. Että et saa vaan niin kuin olla ja pysähtyä siihen sen niin ilmiön äärelle. Mm. Ja työskentely muutonakin tavallaan se, että semmoiset niin kuin rajoitteet ja... Mm. ja että miten pitäisi olla, että kaikki sellaiset saa niin kuin unohtaa, että kaikki on sallittua, kaikki on niin kuin oikein, mitä sä teet sinne paperille. Mm. Että me sitten ollaan niin kuin siinä tukena. Mm. Ja monesti se on sillä lailla, että kun ryhmässä tehdään, niin sitä niin kuin ihminen itse ei oikein edes huomaakaan, että mikä se prosessi on siinä menossa ja saattaa ajatella, että tästä ei tule yhtään mitään. Ja sitten toiset niin kuin näkee sieltä ulkoa sen paremmin sillä lailla, että mut hei, sähän oot nyt käynyt ton läpi, nythän sä voit mennä takaisin tähän näin ja niin kuin rohkaista ja kannustaa sillä lailla. Ja sitten saa niin kuin itsekin niitä oivalluksia, että katos vaan, niinhän tämä olikin, turhaanpa pelkäsin. Tai kun saattaa tulla niitä semmoisia oloja, että mä en rohkene ottaa tätä askelta tuonne eteenpäin. Ja tämä on vieras maailma, taikka mä oon aina tehnyt näin. Niin sit voi ollakin, että sit näkee, että katos vaan. Niinhän onkin. Nyt mä oon mennyt taas jo eteenpäin 1 tai 5 askelta. Mm. Mm. Sitten se on se ryhmä tavallaan siinä tukena myös siinä, kun katsellaan noita töitä. Ja niitä ei arvostella eikä arvioida, mutta katsellaan eri näkövinkkelistä. Ja sitten myös itsekin katsotaan ja tavallaan se on semmoista itsestä niin kuin etääntymistä, että voi katsoa vähän niin kuin ulkopuolisin silmin itseään. Että koska ne kuitenkin jollakin tavalla aina niin kuin itseen liittyy kaikki ne työt. Joo. Ja sitten se, että avaa niitä toisten kommentit tai se, että mitä toiset näkee, niin saattaakin nähdä, että joku saattaa nähdä minut myös niin kuin tällaisena taikka, että sieltä tulee niitä uusia näkökantoja. Plus sitten se, että sitten kun ne niin kuin monesti tuntuu, että ne liittyy siihen omaan kasvuun ja sieltä tulee niitä voimauttavia kuvia, niin sieltä voi aueta sitten semmoisia syvempiä merkityksiä, niin kuin, että mitä sitten lähtee tulemaan niistä töistä sillä lailla, niin kuin tämmöisiä kollektiivisia asioita, mitkä kokee tosi tärkeänä saada siihen kuvaan mukaan. Että tämä, mikä minussa tapahtuu, niin voi tapahtua monella muullakin ja yleismaailmallisesti. Ja sekin on semmoista hoitavaa ja jotenkin tuntuu, että mä en ole yksin tämän asian kanssa. No, kerto, kuka haluaisi aloittaa tämän päivän yleensäkin, että mitä fiiliksiä tähän mennessä on ollut, noussut, onko noussut jotain. Sulla on lyhyesti ja ytimekkäästi. Niin. Siellä on nyt se lapsuus ja isälinja noussut edelleen, että kuinka rankkaa vuoden, että ne vuoden vaihteet nosti erikoisella tavalla nyt sitä elämähistoriaa sieltä esiin ja vuoden kiertoa. Että syksyllä on niinku ihan täysin se musta vyörynyt niskaan ja kadottanut sen oman itsensä ja
talvella oli jo juuret kokonaan poikki ja sitten sitä puuta ei näkynyt enää missään. Ja sitten keväällä on tullut tämä uuden kasvu ja sitten hoksasin sellaisen asian, että omat vanhemmat on tehnyt päätöksen erota keväällä. Et siinä oli se valo, sitten päästiin niinku asuun erilleen ja oma avioero on tapahtunut fyysisesti keväällä. Et vaikka syksyllä se jo päätettiin, niin sitten on päässyt taas enemmän kasvaan omaksi itsekseen, vaikka taas se oma avioliitto nyt ei ollut, mutta se on ollut hyvä, että ei ole liittynyt lapsuuteen enää siinä kohtaa, mutta kuitenkin rajoittanut sitä omaa kasvua. Ne semmoiset niinku ihan fyysiset oireet alkaa niinku ihmisillä niinku ennen kurssia ja sitten saattaa voimistua vielä kurssin aikana. Joo. Ja tavallaan se, niinku, se prosessi lähtee jo ihmisessä niinku käyntiin siinä vaiheessa, kun hän on ilmoittautunut siihen kurssille, niin hän alkaa niinku alitajuisesti jo jotakin asiaa niinku prosessoida, vaikka hän ei sitä niinku tietoisesti vielä. Joo, ja sekin saattaa selvitä sitten että kurssilla, että ai niin, no tämän takia mulla on ollut sitä tätä. Ja, ja jotenkin se on niin ihanaa, kun sitten kun on, meitä on kaksi, niin sitten jos tulee jollekin semmoinen huonompi olo tai nousee vahvoja tunteita pintaan, ei ne tarvitse olla huonoja. Mutta että sitten toinen voi sitten aina lähteä, vaikka kun ollaan molemmat niin kuin näitä intuitiivisia hoitajia myös, niin, niin hoidella ja auttaa ja, tai ihan vaikka jutella ja purkaa sitä tilannetta. Ja, tota, ja toinen voi olla niin kuin ryhmän kanssa sitten vielä. Mutta että monesti koulutuksissa tai näissä viikonlopuissa, niin tulee myös niitä tilanteita. Että sen lisäksi, että me rentoudutaan ja tehdään niitä mielikuvamatkoja ja niitä ohjattuja yhteisiä juttuja, mutta että monesti siellä tulee tarve sitten semmoiselle, että vähän henkilökohtaisesti käydään keventämässä sitä oloa siinä työskentelyn lomassa, että kun se nostattaa niitä tunteita tai päänsärkyjä tai jotain paineita jossain kohtaa kehossa, niin sitä on hirveän hyvä sitten lähteä siitä vähän keventää ja hoitaa. Mulla oli taas tosi vaikea toi kevät jostain syystä, että musta tuntuu, että se uuden päästäminen esiin ja uuden aloittaminen on niin kuin, se ei tule luontoisesti. Sitten kun mä oon loistossa, niin antaa palaa. Syksyllä voidaan antaa ja antaa mennä, mutta jotenkin se tuntuu niin kuin tosi vaikealle, että se ei ole koskaan valmis. Niin kuin, että koska mä niin kuin, koska tää on, se oli jotenkin jännä. Se tuli tosi yllätyksen. Tuoda esiin jonkun vaikka vanhan pelon tai surun tai joku tunteen tai tunnelman. Niin nyt ihan sen takia, että kannattaa katsella vähän eri suunnista, koska sitten siinä vaiheessa, kun me lähdetään työstämään niitä plastiliiduilla, niin senhän ei tarvitse olla se suunta, mikä se alun perin oli. Mistä me jatketaan, kun se voi olla ihan joku muu tai ihan vaikka neljästä eri suunnasta. Aina intuitiivinen hoitaminen on sitä myös sitä itsensä hoitamistakin, että kyllähän se antaa niinku itsellekin ihan hirvittävän paljon. Ja se että voi niinku ohjaajana auttaa sitten ihmisiä niinku sillä omalla polullansa ja auttaa löytämään niitä semmoisia positiivisia asioita elämässä ja elää sen jonkun vanhan menneen kanssa, mitä ei välttämättä enää niinku tarvita. Tai. Ja sitten aivan äärimmäisen niin kuin onnekasta on se, että saa olla mukana ihmettelemässä niitä asioita ja niitä tapahtumia sillä, että se vetää niin kuin todella nöyräksi ja kiitolliseksi. Ja jotenkin se kiitollisuus sieltä, että kun näkee sen, että mitä kaikkea niin kuin sieltä lähtee nousemaan ja tapahtumaan ja lähtee menee eteenpäin, niin se on jotenkin semmoinen valtava niin kuin eteenpäin vievä voima myös se, että itsessään se kiitollisuuden tunne siitä, että näin vaikuttavia asioita tapahtuu ja aina hämmästelee sitä, kun se tapahtuu aina kerta toisensa jälkeen. Sitten mä tänä aamuna jo sitten päätin jo, että mä en tule. Että et tuu. Niin. Mutta taas tulit. Pelkoa päin. Tätä tässä on menty. Niin. Niin.
Että niin kuin, taas ymmärräksä, kuinka rohkea sä oot, koska jos ei sulla olisi sitä rohkeutta, niin se olisi jäänyt taas tulematta. Niin. Niin kuin, koska sitten jos sen yrittää hiljentää ja vaientaa, niin se vaan niin kuin koventaa ääntään, niin kuin, että se saa äänensä kuuluville. Se on se, että kun kohtaa sen ja antaa, niin kuin, antaa sille ärsytykselle vaikka nyt, niin sen tilan tulla kuulluksi. No mä nyt huomaan ainakin sen, että koska silloin hän rupesi kurkkua karviin ja tukähdyttämään, kun mä pistin sen siemenen. Ja sitten niitä juuria laitoin ja sitten ne juuret lähti häviämään. Niin nythän ne on tullut tuolta takaisin. Niin. Mitäs värinä? Ihan syksyn värinä. No, kyllähän siinä nyt varmaan syksyn väriä on. Ilmeen voimakas se on sillä, että hyvin on pysynyt kaikilla. Niin kuin joo. Ehkä joo, tässä nyt varmaan se paperin kuivuus sitten tekee sen, että se pysyykö se sitten se väri, että se ei lähde niin sekoittumaankaan. Mutta siis ihan yllättävän kirkkaita keltaisia värejä. En mikään keltaisen ystävä, mutta näytän olevan. Tässä on tämä valo. Mun syksyssä on aina valo. Mä rakastan varsinkin tänä syksynä tätä syksyn loistoa, koska mä haen sen valon ja mä tarvin sitä valoa. Ja täälläkin niin kuin toi, mitä mä en mitään muuta tiennyt muuta kuin se, että se alkaa tuolta isosta valosta. Toi siemen on aina kirkas keltainen ja siitä se lähtee. Se on niin kuin se. Mutta ei täällä niin kauheasti ruskan väriä. Toi keltainen nyt on se, mä nyt haenkin ja punaisen aina tuolta syksystä, että kun mä haluan sen, jotenkin mä imen sitä valoa niin kuin valtavasti. Niin kuin. Sitten talvi. Mä lähden sitten taas sieltä lapsuuden kautta sitä rakentamaan, että sitten oli se talvityö, niin se talvien myötä se puu katosi sinne ihan kokonaan jo siinä maalausvaiheessa, että se ei niin kuin halunnut ollenkaan pysyä näkyvissä. Se oli näin päin ja sitten mulla tuli näihin töihin monta kertaa se ilmakupla täältä oikealta, että se, mitenkä se nyt sitten syksyssä se tuli, sitten se tuli tässä talvessakin ja se ihan niin kuin katkaisi aina mun ne juuret. Ja jotenkin se isäpuoli sieltä, niin mun mielestä se oli tosi kuvaava, että se työntyi aina tuolta teinpälattialla tai teinpäpöydällä. Mutta sitten nyt kun tämä työ on kuivunut, niin mun mielestä tässä on jotenkin sellainen kynttilää ja semmoista enkelimäistä valoa, että suojelussa on ollut kuitenkin koko ajan ja se valon johdatus ja semmoinen nousee sieltä, että se on jotenkin kirkas. Piti tehdä tuohon ihan pieni, semmoinen Lapin kuusi. Jostain syystä se ei antanut, se piti koko ajan. Mä oon täällä elävä, mä oon ainoa täällä talvessa elävä. Aina vaan suurena, että mä oon täällä. Niin kuin. Tätä on hirveän vaikea alkaa käsittää. Älä mieti sitä vielä. Niitä kaikkia tarvitsee. Kevääsi. Joo, joku muualta. Helee kesämekko. Kesävartalon kauneus. Valo. Mutta sehän sanoitkin tästä kevättöistä, että tämähän tuli ja se halusi täyttää. Joo, se halusi täyttää, se puu halusi täyttää niin koko sen paperin. Joo. Ehkä se on nyt se. Sitten sä tulit mullekin sanomaan tälle, se halusi täyttää, sä tulit ihan täysin koko näköpäin. Niin, se tuli nyt sitten tähän. Se tuli siinä. Ihan. Sitten kesä. Niin, ja sä oot tehnyt noita töitä, mä oon nähty, miten taitavaa sä oot tekemään. Ja se, että sä et rajoita ittees sitten, kun sä pääset niinku sitä työstämään. Silloin, kun se tuli epäkerta, mitä sä kerroit, että kun sinun pelotti ottaa ne värit käyttöön ja tehdä niillä vahvoilla värillä, koska se oli tehnyt vaan sitä vaan, ne oli upeita, mutta niinku sitä pientä viivaa, ohutta viivaa, ja nyt piti ottaa värit silloin ekalla kertaa. Ja nyt sä oot pettynyt, kun sä et voikaan käyttää niitä vahvoja värejä. Että niinku, niin. Yritän nyt päättää, mihin kaikkeen. Pyöritelkää niitä. Tulee niin
niin uusia juttuja ihan. Ja sitten ehkä sillä että välillä käy jossain muualla ja yhtäkkiä niin kuin vilkaisee ohi mennen, sieltä saattaa taas tulla, että ai siellä näkyy tuommoistakin. Mm. Ja sä sanoit, että no, nyt se on hyvä. Tämä on nyt hyvä. Katso nyt, kuinka jylhästi se siinä seisoo. No juu, on se. Se luimiinkin vähän taaksepäin. Tämä oli se vaikein työ. Niin oli. Niin sen takia mä aloitin tämän, että mun on nyt vaan pakko laittaa tämän väriä. Tässä ei ole nyt mitään muuta laittaa. Tässä on ihan ihan, mutta mä en osaa sitä nostaa siltä. Tässä on ihan selkeästi kuun silta. Täällä on kuu. Mä katselen tosi paljon kuuta. Tässä on se perhosen sisällä se, mutta mä en osaa sitä nyt nostaa sieltä. Eli nyt sä haluat, että tässä on niin perhosen silta. Joo, mutta tässä on vähän niin kuin vesi tai siinä on se vesi. Kyllä. Ja sit sä hahmotat tänne sitä siipeä. Joo. Ja sit siinä siivessä on sitten se kuumaisi. Kyllä. Elikkä nyt sä voit lähteä niin vahvistaa sitten sitä siipeä. Ja sit muistat, että siinä ei tarvitse olla se sama voimakkuus ja se väri, mikä tässä pohjassa on. Että sä voit nostaa sieltä sen esiin, mitä sä sielun silmin näet siinä. Okay. Eli aika rohkeastikin saat lähteä, jos se tuntuu siltä, että siihen voi laittaa. Niin sä voit lähteä silleen niin kuin rohkeasti tuomaan. Sitten sä saat niitä pyyhittyä kyllä pois, jos ne tulee liian rohkeasti sinne ne asiat niin esiin. Että se voi aina niin kuin sellaisella kankaalla tai jollain ottaa pois. Kun sä näet, mä lähden sen kuun, lähdenkö mä ensin maalaan sen taivaan täältä, sen tumman taivaan niin kuin näkyviin, vai otanko mä sen kuun sieltä? Ota se kuu sieltä. Ja sitten lähdet tuomaan sinne sitä väriä ja sitä taivasta ja mitä sä näet siinä taivaassa. Niin kun, niin. Ja sitten tavallaan on helpompi laittaa niin kun, tummempaan päin kuin se, että sulla on... Niin. No oikeastaan. Mutta ehkä sun kannattaisi ottaa siihen se kuuta, että se mikä sulla on niinku pääasia siinä, nostaa sen esiin ja sitten lähdet laittamaan pikkuhiljaa sinne sitä tummempaa väriä. Tuossa on korjaaja. Hyvä kysymys. Tää viikolla. Valaiseva. Vapauttava. Mielenkiintoista. Hämmentävää. Täällä on ollut taas laidasta laitaan ihmisiä niin kuin omine kokemuksineensa. Ja jotenkin nyt oli niin kuin sellaisia niin kuin vuodenaikateemoja ja tämmöisiä piti nostaa nyt tähän viikon loppuun. Että tuli hyvin selkeästi ne tavallaan niitä ohjeita, mitä mulle annettiin tähän niin kuin ruumuksi tälle viikonlopulle. Ja vaikka samat ohjeet on, niin miten ihmisillä ne omat juttunsa sieltä taas nousi. Ja sitten tavallaan se tunneskaala taas, että sieltä taas niin kuin laidasta laitaan tunteita nostatellaan ja herätellään ihmisissä asioita. Niin.
että sillä lailla, että kun oli erilaisia ihmisiä, niin se on taas tänä viikonlopunnakin hieno huomata, kuinka sit ihmiset lähtee niin kuin juttelemaan niistä omista asioistaan. Mm-hmm. Ja se semmoinen ryhmän turvallisuus niin kuin taas tulee siinä esiin. Se luottamus. Se luottamus niin kuin toisiin. Niin, siis se on ihan käsittämätön, että mitä joka ryhmässä niin kuin joo. Se nousee. Ja se semmoinen, ja avoimuus just siinä. Ja se, että kun uskalletaan avata sitä omaa kokemusta, niin se rohkaisee aina sitten muitakin niin kuin myös avaamaan jollain lailla sitä omaa kokemusta. Ja se tuo sitä rikkautta siihen. Eli viikonloppuna tämä on ollut hyvin monitahoinen, erilaisia asioita ja tarinoita ollaan kuultu. Ja jotenkin semmoinen toimelias. Meillä on ollut aika tiukka ohjelma, mutta että silti semmoinen levollinen ja innostunut. Eli tässä on tämmöisiä vastakkaisia asioita, mutta ne mahtuu kaikki samaan viikonloppuun. Että siellä on sitä levollisuutta ja sitten siellä on sitä asettumista. Sitten siellä on sitä iloa ja räiskyntää ja innostumista. Että kaikki. Niin, kaikki se on niin kuin noin 0-100. Niin on. Niin on. Joo. Kaikki mahtuu. Ihana viikonloppu. On. Ihan huippu. Niin on.